No ainakin siis se, että mähän siis olin aika viimeisillään raskaana viime jouluna. Odotin ensimmäistä tytärtäni ja sitten meillä oli melkein koko meidän perhe ja suku oli täällä. Ja niin oli tosi ihanaa, että oli tosi paljon ihmisiä ja eläimiä ja kaikkea. Se oli mukava joulu. Ruoan suhteen mä oon ehkä vähän sellainen, että on ollut muutama joulu viettänyt aikanaan Englannissa. Niin sit siellä on ollut niinku, että mä en ole niin silleen kiinni ehkä siihen perinteisiin laatikoihin ja kinkkuun ja muuhun. Mutta sitten taas toisaalta niinku tavallaan vähän samat maut toistuu eri maiden joulussa. Et ehkä enemmän ne maut, mutta mä en ole niin silleen kiinni siitä, että se muoto pitää niinku olla ehkä välttämättä aina se suomalainen. Vaikka tykkäänkin kyllä myös perinteisestä suomalaisesta jouluruuasta. Jos vaan on mahdollista, niin haluan joulusaunan. Se on mun mielestä jotenkin mun yksi lemppareita. Jotenkin siitä, että jotenkin tulee sellainen, ja sitten lähtee siitä, niin kun saa klökit sen joulun niin kun saunan jälkeen, ja sitten sit pääsee syömään ja avaa lahjoja. Pienenä mulla on aina ollut se Snowman. Se on mun mielestä se joulunen ja hyvän mielen leffa. Ja sitten tavallaan myös semmoisista ihan uusista leffoista, niin ehkä Holiday. Se joulun taika jotenkin aina tulee. Niin se on niinku mulle niinku lemppari se fiilis siitä, että et voi jotenkin hiljentyä ja rauhoittua ja kuunnella ihanaa musiikkia ja syödä hyvin ja olla niin siinä jotain kyllä semmoista maagistakin. Oikein ihanaa ja tunnelmallista joulua kaikille ja pidetään itsestämme ja toisistamme huolta näinä poikkeuksellisina aikoina.